Rymo täällä taas NHL-kokoelmakatsauksia jatkettakoon. Columbus Blue Jackets tänä vuorossa. Järjestyksessään 8. kokoelma, mitä mä nyt oon saanut täältä valmiiksi. Pooti 2000 on tämän kokoelman lainaajana nyt sitten toimijana. Kiitokset Pootille lainauksesta tämän Columbuksen kokoelman suhteen. 30 korttia, 8 kultapakettia. Se on itse asiassa aika paljon semmoiselle tiimille, joka räikeästi esimerkiksi viime kaudella jäi playoffien ulkopuolelle. Mutta joka tapauksessa siihen on ihan syynsä. Täällä on tähtipelaaja. Ryan Johansen 88 kokonaisuus. Sen lisäksi täältä löytyy vielä ykkösmaalivahti Sergei Bobrovski 89. Että näin. Katsotaan näitä hintoja sitten vähän. Tuossa on toi Bobrovski, näyttää semmoista noin 50. David Savard on räikeimmisti vähennetty puolustaja. Tai no yksi niistä. 87 tää on huti ulkopuolelle, mutta täällä vaan 83. Aika paha, aika paha. Johnsoni ehkä pikkusen hintava, sentään yli pikamyyntihinnan pikkusen. Brandon Saad 20 tonnia, 86, ja me löytyy myös Nick Folinon muodossa semmoista 12 tonnia. Ja sitten Johansen yli 80. Huhu. Yhteishintaa tälle kokoelmalle tulee siis 180 tonnia. Hintalaatusuhde 22,5. Se on ihan ok. Ei tää oo sieltä ihan kaikista vaikeimmasta päästä nyt sitten lähellekään, mutta kuitenkin suhteellisen mittava ja hintava kokoelma just tämmöiselle jengille, kuten mä sanoin. Ei se ole kauheasti menestystä niittänyt playoffeissa. Tuossa nähdään vielä, että toi Johansen esimerkiksi on lähes puolet koko kokoelman yhteishinnasta. Ja sitten Bobrovski vähän reilu neljännes. Toi kokoelman pelattavuusarvo 84,8. Se on itse asiassa aika hyvä. Todella hyvä. Niin pykälää parempi kuin niillä muilla, jotka niin jää playoffien ulkopuolelle tai vastaava. Sitten täällä on vielä paitoja. Aika vähän paitoja todellakin. Ei ole franchise vielä kuin joku 15 vuotta vanha, niin se kuvastuu sillä, että paitoja ei niin paljon ole, mutta onhan ne viljely ihan kivasti noita paitoja tuossa vuosien saatossa näin ollen. Tässä oli Columbuksen kokoelma NHL-16 hutin suhteen. Mennäänpä sitten taas jälleen kerran paketteihin. 8 kappaletta siis luvassa tämän videon jatkeena. Ja Columbuksen paketeissa 8 kappaletta. Mitäs tästä nyt sitten tällä kertaa tulee? Ensimmäistä peliin välittömästi. Matt Beleski 84. Huikee rouhia, no ei. Vaan molemmat on jo kokoelmassa, sekä myöskin tämä Kostka. Maalivahdit ja kattokaa nyt. Kaikki vaan. Hetkinen. Tämä on musta All Stars -logo. Se on mulla kokoelmassa ihan ostettuna, jotenka näin kävi tällä kertaa, että menkööt sinne niin. Oon mä kyllä. Tätä varten se muisti on. Hyvin lähti. Heti ekasta paketista jotain ihan käyttöön siitä. Ei yhtään nyt ois sarkasmia havaittavissa. Katsotaan mitä havaitaan toisesta paketista. Vermette 85. Se ois muuten hyvä, mutta silloin sillä ei ole tarpeeksi hyvät pisteet. Voiks tää kuulostaa niin taas siltä, mutta näin se vaan nyt menee. Kato, että mikä Illuminati. Nyt EA oli silleen, pörkkö, nyt sait sen, miten sä muistitkaan sen, niin samaan tien pisti toisessa paketissa putkeen sitten sen mustan All Star -logon sieltä. Onks tätä pahempaa yhteensattumaa taas vaihteeksi? Järkyttävää. Näet, mitä tulee niinku putkeen näistä paketeista. Siis niin monesta eri kortista ne voi generoida sen sisällön, ja näin päättää sitten tapahtua jotenkin kummallisesti tämä koko hoito. En ymmärrä. Jaahas. Tästä sitten jäi se 4 korttia. 85 on tähän mennessä paras, mutta eihän tässä nyt ollaan vielä alkuvaiheessa. Vieksa tulee uudestaan, se on jo. Eikö toi Winchesterikin jo kokoelmassa? Ja boostit lähtee kaikkineen päivineen, eli tästähän ei jäänyt käytännössä siis yhtään ollenkaan, niin melkeinpä mitään. Yksi paita. Tää tulee yleistyä tässä pikkuhiljaa, kun näitä paketteja vaan enemmän ja enemmän, että sieltä tulee vaan koko ajan sitä jo kokoelmassa, kuinkas monta tällä kertaa. Korni tulee uudestaan, Darlingkikkait tulee uudestaan. Pitäisiköhän tässä nyt vaan alkaa tekee silleen, että otetaan täältä vaan ne, mitä niinku kannattaa ottaa tonne, niinku näin esimerkiksi. Ja kaikki muut on jo kokoelmassa.
Tähänkö sitä taas tullaan pikkuhiljaa? Ai niin joo. Puoliväli ylitetty, yksi järkevä pelaaja ja yksi logo tullu. Lupul ois se kyllä, itse asiassa lupul on yksi parhaista näistä 84 raiteista, mutta eihän se nyt tässä vaiheessa enää ole kummonenkaan. Kuitenkin Lindbäck on mielenkiintoinen sinällänsä. Sitä voi sitten miettiä, jos mietitään sitten, mutta tästäkin tulee ihan kivasti tätä. Jaahas, kokoelman täytettä. Kolmanneksi viimeinen. Green Maroon, niitä rareja, mutta kun ne ei ole tarpeeksi hyviä. 750 viimeinen myynti. Yksi, kaksi, käsivamma, antaa olla, otetaan pois. Ja All Stars paita, ja tuo. Kaksi enää. Mitäs tästäkin nyt sitten sanois? Jälleenkö? Ei yhtikäs mitään. Vielä kaksi mahista. John Moore on se nopea, mutta se tuli jo tulokaspaketeista. Mike Fisher on sekin nopea, mutta se on ainoa luistelustätsi, mikä on siellä ylipäätään hyvä. Sopimuksen aina. Siis mä oon aika varma, että ei sitä paljon tuu, tarvii ostaa sopimuksia tässä, kun mennään tätä NHL-kuunnetusta huttia eteenpäin, kun kaikki on saatu näistä paketeista ties mistä. Yksi vielä. Taas 7 semmoista enemmän tai vähemmän hyödytöntä, muuten kuin kokoelman täytteisten takia, niin paketti on avattu. Videon viimeinen. Oliskos nyt sitten? Mike Green pikamyynti omasta jengistä, vaikka sekin on, se on käytännössä mun jengi huonoin pelaaja, mikä siellä on tällä hetkellä vielä. Ei tää nyt kauheen tuubiin mennyt, vaikka sieltä sai vähän coinsia sitten takaste kautta, kun sen greenin sitten... Greenin nappasee sieltä. Oukkelistoukkelussossa. Tässä on San Joseen viime kauden stadionpaita, tässä on 2007 toinen kotipaita ja tässä on Washington klassinen käytetty Winter Classicissa. Ensimmäisenä siitä mitä Pittsburghia vastassa Heinz Arenalla silloin. Ja sitten Greeni tässä. Miten olisi joskus yksi toinenkin hyvä pelaaja sen Nykvistin jälkeen, niin kuin 86 ylöspäin, niin kuin vaikka vähän enemmän vielä. Miten olisi? Mutta ei tässä videossa, ei tästä kokoelmasta. Columbus. Yhtä huonoa kamaa kuin näyttää sen sarjataulukko sijoituskin tai kauden alun tappioputki. Joudun sitten nähtävästi sanomaan taas, että näkemiin tältä erää. Mistä mulle iski tämmönen päänsärky? Järkyttävää tunne. Ihmeellistä. Johtuuko se näistä paketeista? Ai niin, se nappi piti painaa.